Niin, tervetuloa Salohallin lehdistötilaisuuteen. Salon Vilpas 98, Korihait 101. 45 minuuttia pelattiin ja Korihaille 3 pisteen jatkoaika voitto. Korihasta paikalla Bojan Šarčević ja päävalmentaja Tero Vasel. Vedetäänkö suomeksi? Suomeksi mennään, joo. Hyvä. Korihait ei ole kovin usein täältä voittoa hakenut. Joo, se on totta. Mut tänään tuli ja sulla henkilökohtaisesti niin lähes tripla tupla. Joo. Kerropa vähän omasta pelistä. Joo, kyllä se oli aika ok peli, mutta mä just katsoin, että mä olin 2010 korki ja se on tosi huono ja me silti voitettiin. Ja, mutta se kertoo paljon meidän joukkoista tällä hetkellä, että ei tätä joku henkilö voita itse. Ja se on hyvä mieleen, että tämä oli joukkuevoitto mun mielestä, niin että ensimmäinen kerta tällä kaudella, että pelasimme niin hyvin joukkuisesti ja sen takia voitettiin. Oliko teillä joku erikoissysteemi tänään, millä peliin lähdetään? Ei mitään, me odotettiin tätä peliä mun mielestä. Meillä oli muutama peli, joka meni vastustajalle, tiukasti peli meni vastustajalle ja me odotettiin tätä, että täytyy tulla, koska joukkue treenaa kovasti ja me kaikki teetään kova homma ja joskus pitää tulla takaisin. Ja sen takia tämä on hyvä juttu meidän nuorille joukkueille, paitsi totta kai mä en niin nuori enää fyysisesti, henkisesti kyllä, mutta että pitää ansaita kaikki, että ei tule mitään helposti ja tänään me ansaitsemme voiton mun mielestä. Kyllä. Eli. Joo, ensinnäkin onneksi olkoon tuo syntymäpäivä. Kiitos paljon. Miten tärkeä voitto tämä oli henkisesti? Teillä on ollut tosi vaikea. Joo, just siitä, kun mä sanoin, että muutama peli meni vastustajalle, joka oli niin tiukka peli. Ja me oltiin lähellä, mutta okei, kun mä sanoin muutama rukki joukkueessa, joka tutustuu Euroopan systeemiin ja kaikki. Ja just tätä näytä heille, että pitää tehdä joka peli kova duuni, jos haluat voittaa. Ja sitten, että me pysymme pelissä, jos teitä on kova duuni, ja tänään tehtiin joukkueisesti ja voitto tuli meille. Kiitos. Kiitos paljon. Sitten Tero, teillä on ollut aika hyvin onneton kausi, että paljon niukkoja tappioita. Kuinka hyvältä tämmöinen niukka voitto nyt tuntuu siltä? No, totta kai se tuntuu hyvältä ja vieraskentällä vielä. Et meillä on vähän vieraspeleissä hakemista. Kaksi viimeistä vieraspeliä oli Joensuu ja sitten Pyynikki Tampereella ja niistä ei ole paljon kerrottavaa, niin nyt oli kiva, että me saatiin tämmöinen esitys, ehjä esitys täällä vieraskentällä. No johtuuko tämä hyvästä reeniviikosta vai mistä? No joo, mun mielestä me reenataan koko ajan hyvin, että on äärimmäisen hieno ryhmä siitä, että niin kun meillä ei missään vaiheessa sillä huolestuttavasti notkahtanut harjoittelu. Ja vaikka ollaan oltu isoissa tappioputkissa, vaikka on tullut kaksi peliä putkeen pataan oikein kunnolla, niin silti se niin kuin tekemisen taso on treeneissä mun mielestä koko ajan läsnä ja sitä kautta me annetaan mahdollisuus taistella voitosta. Ja erittäin kiva, että niin kuin nyt tämä ryhmä ja tämmöisellä esityksellä saatiin voittaa. Jos sun pitää nostaa yksi asia, mikä oli teidän voitoa varten? No kyllä se meidän periksi antamaton taistelu on, siis se on meidän juttu. Ja me ollaan hyvä, meillä on saatu siitä opetuksia, kun se ei ole läsnä, niin silloin me hävitään korisekan joukkueelle 35-40 pistettä. Mutta sitten kun me tullaan tappeleen ottaa juttuja pois ja otetaan muutama mustelma, niin silloin me voidaan kiusata jengiä ja jopa taistella voitosta. Ja se on tosi kiva huomata. Ja totta kai nyt se, että meillä on Bojani on takaisin, että niin kuin olen sanonut aikaisemmin, että kaikki on rakennettu Bojanin ympärille. Mä pitäisin itseään niin hölmönä, jos emme rakentaisi Bojanin ympärille asioita ja muut pelaajat on mietitty sen mukaan täydentämään tätä kokonaisuutta. Ja nyt kun Bojan pelaa oliko 12 syöttöä korjattavaa syöttöä, niin silloin se moottori ikään kuin toimii. Ja hän ei ole vielä täydessä iskussa. Janet Jackson ei ole täydessä iskussa. Aalto on ollut niin kipeänä. Meillä on vielä, mun mielestä meillä on upside tässä ryhmässä nyt. Sitten tietysti. Tuossa tuon 3 viikon takaisin ydinottelu, sitä on palautettu edes takaisin. Miten käytettäisitte sitä jotenkin latauksena, kun te tulitte tuolla energialla, millä te tulitte tänne, mikä ei ole todellakaan liikan helpon paikka, että kuitenkin koko ajan pelin päällä. Oliko siinä? Ei me oikeastaan, se oli eilen kun se tuli tieto tästä, toisessa päivänä illalla tuli tieto siitä uusista ottelusta, niin päätettiin, että seuraava peli on Vilpas peli ja mennään erittäin kovaa paikkaa. Niin kuin sanoit, että me yritetään vaan koko ajan tehdä sitä, tuoda se energiataso niin kuin korkealle.
korkealle. Ei niin kuin, ei edelleen meitä motivoi oikein ulkoiset tekijät, mutta se, että niin kuin, nyt katseet käännetään siihen. Ja siitä kyllä mulla on omat sanottavat sitten tiistaina siitä tapahtumasta. Sitten vielä viimeisen se, että sä oot puhunut paljon sitä, että sulla ei totta kai luonnollistakaan tappiot ei motivoi, vaikka te olette lähellä käynyt, mutta sitten kun mä katson nyt tilastoja, niin teillä on voittoprosentti on paras sitten koronakauden ja Koriero on paras tällä nykyisellä sarjajärjestelmällä. Ja vaikka sarjataulukko ei näitä hyvät, niin tuloksen takana kuitenkin te olette ihan selkeä uskottavuuslaika. 25% enemmän kotiyleisöä, mikä jo kertoo siitä, että te olette oikealla rannalla. Miten sitä kokonaisuuden? Niin lähinnä siitä, että sarjataulukko ei välttämättä näitä hyvältä, mutta se tuloksen takana, niin korjaat olette tänään on tosi hyvä. Eikö tullut tunnat paljon työnvisoihin urheilujournalistina? Ja mä, niin kun ensimmäistä kertaa kuulen jotain urheilujournalistia, joka on tehnyt taustatyötä ihan älyttömästi. Aivan huikeata kuultavaa. Siis kiva kuulla ensin, kiitos. Siis ensimmäinen asia oli se, kun lähdettiin rakentamaan kautta, on se, että me saadaan sen verran pelaajia, että me pystytään harjoittelemaan laadukkaasti. Sitten on se, että se harjoitustapahtuma on sellainen, että me ei voida aika mennä sen taakse, että me emme reenaa. Sitten on vaan niin tästä pikkuhiljaa rakentunut paljon juttelua pelaajien kanssa, joskus vähän enemmän, joskus vähän vähemmän. Ja siitä se niin rakentuu ja se, että me reagoitiin aika myöhään pelaajavaihdoksella. Ja se niin kuin tietyllä tapaa vähän jarruttanut sitä, mutta silti me ollaan joka peli, me ollaan lähdetty, me ei menty minkään asian taas, vaan tultu tappeleen uudestaan ja uudestaan. Ja kivoja tilastoja luettelit, kyllä on kiva kuulla. Mutta ainoa mikä motivoi se, että Kori Haitsa säilyy sarjassa ja se, että me mennään 7 tai 8 paikalta pudotuspeleihin. Matka on iso, mutta kyllä mä uskallan unelmoida, tämä ryhmä uskaltaa unelmoida. Naurakoon sitten, kuka nauraa, kun päättyy kausi. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos teille. Kiitos. No niin, sitten siirrytään Vilppaan puolelle. Tänään parhaana palkittu Riku Laine aloittaa. Aloitetaan ihan henkilökohtaisella kysymyksellä ensin. Ilmeisesti uran pisteennätys 20. Joo, koriskiikan ura. Joo. Ja sanotaan aika energinen esitys ja melkoisia tuuletuksia hyvien taistelupallojen jälkeen. Mutta se tärkein jää kuitenkin puuttuu. Joo. Positiivisena oli se, että kiva oli pelaa ja on ollut muutenkin kiva pelaa viime aikoina, kun kroppa on niin kuin terve ja pystynyt tekemään asioita ja koko ajan niin kuin homma mennyt parempaan suuntaan. Negatiivisena sitten on se, että paljon enemmän noin suoritukset lämmittäisi kuin voitettaisi, mutta Jussi sanoi hyvin tuossa kopissa, että ei me tänään ansaittu millään tavalla voittaa tätä ottelua. Et oltiin ehkä vähän onnekkaita, että päästiin jatkoajalle ja voitto olisi ollut niin kuin pienenlainen vääryys tästä ottelusta. Et saatiin sitä, mitä tilattiin ja nyt tämä peli pitää unohtaa ja sitten alkaa tärkeät 10 peliä ennen playoffeja. Ilmas lähtee nyt 4. sieltä jatkosarjaan. Oliko sillä sun mielestä väliä, oliko 3-4? Totta kai joka matsi lähdetään voittamaan mahdollisimman korkealle. Halutaan päästä ennen kuin playoffit alkaa, niin on kotietu mahdollisimman pitkälle. Mutta tärkeintä on mun mielestä toi, mitä toi meidän peli koko ajan kehittyy ja millaisia matseja me pelataan. Että kyllä se tulos sieltä tulee sit niinku sen seurauksena. Lehdistö. Niin siis tämän kauden kyllä tuntuu se, että te otatte jo askelta eteen ja olette ottanut tuolla kammita, mutta silloin kun sitä vähiten odottaa, niin olette ison askel aina taakse. Mikä tämän selittää tämän ajattelun? Nyt tavallaan oli tosi sekalaisia sitä. Oli, ja varmaan jos tietäisi syyn, niin ei tapahtuisi tuommoista ja olihan meidän niin kuin tietysti matsi alusta lähtien, mutta jos lopussakin miettii, millaisilla viisikoilla me pelattiin, niin aika mielenkiintoisia oli sen takia, kun Juho ei pystynyt enää käyttämään ja Aira on ollut pari viikkoa täällä ja sekin selittää varmasti osa tuosta sekavuudesta, mutta en mä keksi mitään semmoista yhtä yksittäistä. Ja pitää antaa myös kunnia Koriahan, että näet, he pelasivat myös hyvän koripalloottelua. No niin, kiitokset Rikulle. Kiitos. Ja jatketaan Jussin kanssa. Eli joku voisi tietysti sanoa, että kannattaako antaa 15% alkuun kaverille eteen. Niin, tai peliaikaa niin hirveän monta kertaa ainakaan. Kyllä me niin monta kertaa tultiin takas, mutta Mut ihan kysymys, niin hyvä viikko ilmeisesti reenissä alla. Joo, ehdottomasti. Kyllä niin kuin alkuviikko oli hyvä, se toi Lahti-peli. Hyvä matsi, pois lukien ripari pelaaminen ja sitten
torstaina enemmän palauttua, perjantai hyvä reeni. Niinku lähtökohdat oli hyvät ja mun mielestä valmistauduttiin niinku tosi hyvin tähän matsiin ja ihan niinku olisi ollut ketä vaan vastasi. Ja aamureeni oli tänään vielä hyvä ja tossa oli ennen pelikin fiilis hyvä, et sit vaan ihmetyttää se, että miten se niinku hajoo se paketti noin. No kurihan oli erittäin virkeä. Onhan ne ollut koko kauden niin kuin virkeä ja aktiivinen ja pelaa niin kuin alusta loppuun asti kovaa. Et ehkä se nyt on enemmän kaikki kunnia niin kuin Korihaa, mutta jos ei me pystytä heitä vastaan niin kuin pysymään niissä sovituissa asioissa, hyökkäyksessä ja puolustuksessa, niin kuin meidän joukkuekonsepteissa, että tulee niin kuin puolustuksessa sellaisia asioita vuorotellen niin kuin jätkät on sanonut, että okei, tämä oli mun moka. Neljäs, viides jätkä sanoo mun mukaan, sitten hyökkäykseen mennään ja sitten se näyttää siltä, että se ajattelumentaliteetti on se, että nyt on mun vuoro hyökätä. Antakaa pallo, nyt on mun vuoro mennä. Nyt mä pusken tuonne keskelle ja sitä kautta 20 menetystä, niin tosi hankala. Että se oli enemmän tänään niin kuin yksilöurheilu enemmän kuin joukkueurheilu. Tietysti. Niin, aina listartti tänään. Laitat heti avaukseen 21 minuuttia. Mimmonen ensivaikutelma sulla ja hänen? Kyllähän kaveri kaikkea santaa, kyllä se yrittää ja menee hyvin ripareihin, että sitähän me tarvitaan, että ehdottomasti niin jotain riparivoimaa enemmän ja muuta. Ja hyökkäyksessä, niin muistetaan nyt, että hän on ollut alle 2 viikkoa täällä, niin muisti jokaisen setin ja ties, miten me halutaan hyökätä, että ehkä siinä on vielä vähän niitä screeniä ajoituksissa ja rullauksissa on tekemistä, mutta suurin ongelma nyt oli ehdottomasti tuo puolustuspää, että Sarcevic pääsi niissä palloskriinitilanteissa, eikä se ole pelkästään hänen vika, vaan se on myös niin kuin sen pallonpuolustajan vika ja myös sen seuraavan apupuolustajan vika. Hän nyt vaan näytti siinä ehkä vähän pahalta. Kaikkea hän yritti ja ei sitä niin kuin voi oikein enempää pyytää. Oikeasti keskustelut siitä. Aiku kun viikossa mennä täällä Jenkki-viisikolla plus sitten Peun Jenkki loppuun asti. Nyt ollaan saatu runkosarjan päätöksiä, niin nyt ruvetaan tekemään päätöksiä, että miten me tästä mennään eteenpäin, mikä meillä on niin paras ja järkevin ja niin kuin ratkaisu tuohon ylempään jatkosarjaan. En jaksa sitä nyt tänään miettiä, mutta se tärkein nyt on melkein sit se, että niin kuin sanoin, että jos ei me Korihaita vastaan pystytä tai annetaan 98 pistettä kotoa eikä pystytä toteuttamaan meidän pelaamista, niin millainen sitten on niin kuin ylemmässä loppusarjassa. Siellä tulee sitten olemaan aika pirun vaikeaa, mutta joo, joku voisi sanoa, että yksi ohipeli ja sitä ja tätä ja heikko asenne, mutta kun ei se oikein ollut siitäkään kiinni, vaan se oli vaan siitä, ettei niin kuin maltettu toteuttaa, vaan sählättiin omia omia. Se nyt on ehkä se ensimmäinen, mitä tuosta ruvetaan, tai mitä mä rupean purkaan tätä videoa ja tekemään klippejä jätkille. Yksilöpallo näitä matseja ei voiteta, mutta vastaa sitten ketä takattavasti. Tämä on vielä viimeisenä se, että tänään ei ollut eka kerta, kun te lähdette koppiin huonon puolen jälkeen. Mutta voittopuolisesti te olette tullut kuitenkin ainakin kotona takaisin aika hyvällä energialla, että olette hyviä kolmansia energiaksi. Tänään se startti oli tosi surkea siinä, mitä te tulitte kentälle tauon jälkeen. Niin se, että korotettua ääntä sanoiko jotain, teittekö te puhteista jotain, niin kuin, mitä mä sanoin, että miten sä aikaisemmin käsitteet, niin eikö se nyt jotain erilaisesti tavalla? No kyllä se ehkä vähän suorempaa tuli se palaute, niin kuin mitä normaalisti, ehkä vähän kovaa äänisemmin, mutta en mä nyt usko, että se oli järkevin ratkaisu tähän peilaten meidän niin kuin alku- tai ensimmäisen puolen aikaa, ja mä usko, että se niin kuin herätystapoja on erilaisia, ja joku toimii joskus ja joku toinen tollon, mutta kyllä se nyt ehkä oli. Jos miettii sitä kolmannen alkuun, niin olihan meillä niin kuin omat heittopaikkamme siinä, ei siinä niin kuin ole, mutta niin. Paha sano, täytyy katsoa se nyt videot ja miettiä, mutta en osaa tuohon puoleen ja käsittelyyn niin sen tarkemmin sanoa. Oliko muuta? Ei muuta, kiitos. No niin, mennään kotiin.